Eli lyhyt kertaus tästä tapahtumista tämän Mitsubishin ympärillä tässä viimeisen parin kuukauden aikana. Eli päätettiin tehdä akkutestit. Ja hommahan menee niin, että normaalisti tehdään ensiksi lyhyt akkutesti ja sitten pitkä akkutesti. Ja mä nyt sitten sanoin, että mä en ainakaan sitä lyhyttä akkutestiä maksa, koska mä tiedän sen lopputulos on tämä, mikä tuossa on ympäröitynä ruudussa. Ja silloin mä sain sieltä yllättäen vastauksen, että tehdään kaikki testit goodwillinä. Eli ei maksa mitään, oli testin tulos mikä tahansa. Eli se hommahan menee niin, että jos takuukäytäntöä ei hyväksytä, niin mä olisin joutunut maksamaan ne testit. Ja se pitkän testin hinta on jossain 240 luokkaa ollut ainakin viimeksi, kun mä oon siitä ollut puhetta. Ja lyhyt testi 80. Niin nyt sitten, koska mä olin huollattanut autoa säännöllisesti kyseisessä liikkeessä, niin nyt mä sain tämmöisen kädenojennuksen. Eli oli tulos mikä tahansa, niin ei maksa mulle mitään. No he sai vastapalveluksi sitten, siinä samassa yhteydessä tehtiin vuosihuolto, niin siitä sai sitten kuitenkin oman korvauksensa. Joo, sitten tehtiin se DP-cam ja siellä testin tulos oli 69,5%, auton ollessa 115 000 ajettu. Niin akut voi mennä kumpaan suuntaan vaan, sieltä tulee parempi tulos tai huonompi tulos, mutta yleensä tulee parempi tulos ja niin tässäkin tapauksessa, eli se veti just tuohon 70%. Siitä lähti kysely Mitsubishille ja sitten päätettiin tämä akku vaihtaa. Ja nyt se akku on sitten vaihdettu. Eli jos me katsotaan tuosta, toi on meidän oma tekemä ensimmäinen täyslataus. Ja siellä näkyy nyt sitten nämä muuttuneet asiat, eli akun 70% kapasiteetti on noussut 99,7. Ei ihan 100, en tiedä miksi, mutta muita juttuja mitä näkyy, niin siellä on tosiaan nyt sitten siis 61 päivää vanha akku. Eli se on tehtaalta lähtenyt 2 kuukautta sitten ja nyt se on tuossa meidän autossa. Ja mitä se nyt vaikutti noihin ajokilometriin sitten, niin tossa on nyt sitten lopputulos, eli 39 kilsaa sähköajoa. Ja nyt kun on täydet tankit ja bensatankki on aika lailla täynnä ja nyt akku on aika lailla täynnä, niin 638 kilometriä olisi range. Se on jotain ihan ennen näkemätöntä tässä autossa. Ei ole koskaan ollut noin pitkää lukemaa tossa. Ihan hyvä tulos. Ja tosiaan niin tää nyt ei sit tullut maksamaan mitään, eli tää oli kyllä sitten Mitsubishilta aikamoinen kädenojennus. Ihan poikkeuksellinen. En olisi kyllä millään uskonut. Ja tää oli tällä kertaa tässä. Täytyy sanoa, että mä oon tosi tyytyväinen kaikkien osapuolten antamaan palveluun ja lopputulokseen tässä reklamaatiossa. Että kiitos Mitsubishin maahantuojalle ja kiitos myöskin huoltoliikkeelle, joka tämän asian otti niin kuin asiakseen ihan eri tavalla kuin mitä mä olisin kuvitellut. Mutta joskus se köyhäkin vähän onnistaa ja nyt tällä kertaa kävi näin. No sitten tulee se mutta tässä hommassa, että on tässä montakin muttaa, mutta yksihän on se, että eihän se Mitsubishi tästä niinku sen kummemmin muuttunut, että täällä on nämä tämmöiset akun rappeutumisprosentit on edelleenkin niinku Mitsubishin määrittämät, että ei se tää lähtee tästä taas pikkuhiljaa putoamaan ja se
ajomatka, hybridiajomatka lyhenemään, mutta jos se kesti 8 vuotta lahota se akku mukamas siihen kuntoon, niin on tässä nyt sitten vielä vuosia jäljellä taas tällä akulla.